Hyvää iltaa. Tervetuloa tähän Luonnonfilosofian seuran järjestämään tiistai-illan luentotilaisuuteen. Meillä on tänään puhujana Matti Taneli, joka puhuu aiheesta Kant oikeutetusta sodasta ja rauhasta. Matti Taneli on kasvatustieteen tohtori ja sitten hän on teologian ja filosofian maisteri, toiminut aineenopettajana, tutkijana ja pappina pidempään, kirjoittanut aktiivisesti johtaviin aikakauslehtiin maassamme koulutuksen filosofiasta, varsinkin humanismiin liittyen. Pitääkö vaikuttaa? Kyllä. Matti, ole hyvä. Joo, kiitos paljon. Oli tosi kiva tulla tänne Luonnonfilosofian seuran palaveriin. Aihe on varsin ajankohtainen, ehkä aina, mutta varsinkin nyt. Aihe siis on Kant oikeutetusta sodasta ja rauhasta. Lähdetään liikenteeseen. Immanuel Kant sai uskonnollisen ja eettisen ajattelunsa vaikutteita pietismistä, vaikka hän ei itse ollutkaan pietisti. Pietisti tarkoittaa sitä, että on pietismin kannattaja. Pietismi oli luterilainen herätysliike, josta korostettiin sydämen hurskautta, moraalia ylipäätänsä. Se sopii hyvin kyllä Kantin tähän ajatteluun, mutta Kant luopui tästä pietistisesta näkemyksestään, kun hän tuli aikuiseksi. Kantia voidaan pitää Leibnizin seuraajana. Hän sai vaikutteita myös matemaatikko Isaac Newtonilta ja kasvatusfilosofi Jean-Jacques Rousseaulta. Christian Wolff ei ollut Kantin varsinainen opettaja, vaikka sanotaankin, että Kant sai häneltä tosi paljon vaikutteita. Hän saikin niitä vaikutteita ennen kaikkea Wolffin oppilaan Martin Kutsenin vaikutuksesta. Filosofi, Kant-tutkija Erik Watkins pitääkin Kantia Knudsenin seuraajana, mutta toinen tunnettu Kant-tutkija Manfred Kuhn sen sijaan pitää häntä Alexander Baumgartnerin, Kantin toisen merkittävän opettajan seuraajana. Kant siis syntyi 1724 Königsbergissä, silloisessa Preussissa, nykyisen Venäjän alueella. Mulla on tässä paljonkin näitä lähteitä, mistä mä olen tekstiä sitten kirjoittanut, mutta mä nyt mainitsen Kantin kirjoja, missä hän käsittelee rauhaa ja oikeutettua sotaa. Oikeusoppi, joka ilmestyi vuonna 1797, ja sitten tämä pääkirja, joka käsittelee oikeutettua sotaa ja rauhaa, Zum ewigen Frieden, eli ikuiseen rauhaan. Siinä Kant argumentoi, että rauhanomainen globaali maailmanjärjestys edellyttää kansainvälistä lakia ja oikeutta. Tähän palataan myöhemmin. Monet kansainvälisen oikeuden tutkijat, esimerkiksi Fernando Artesón, näyttävät ajattelevan, että Kant ei kannattaisi oikeutetun sodan teoriaa ja että hän voimakkaasti kritisoisi, siis Kant kritisoisi oikeutetun sodan teorian kannattajien, esimerkiksi teologi, filosofi Augustinuksen, Tuomas Akvinolaisen ja humanisti ja kansainvälisen lain perustajan Hugo Grotiuksen näkemyksiä. Aika monetkin tunnetut kansainvälisen oikeuden tutkijat ja muutkin ajattelevat tosiaan niin, että Kant ei kannattaisi oikeutettua sotaa millään tavoin. Se ei kyllä pidä paikkaansa, mutta
Mennään eteenpäin. Näin ei näytä siis olevan, vaikka Kantin rauhanfilosofian mukaan ihmiskunnan tulee tavoitella ikuista rauhaa, joka on periaatteessa mahdollinen, vaikka ei kovinkaan todennäköinen. Suora lainaus Kantilta. Vaikka sotien lopettaminen tarkoituksen saavuttamisen kannalta pysyisi ainaisestikin vain hurskaana toiveena, niin emmepä sentään suinkaan pettyisi omaksuessamme toimintaohjeeksemme vaikuttaa lakkaamatta siihen suuntaan, sillä tämä on velvollisuus. Tässä yhteydessä totean sen, mikä on monille varmasti ihan tuttukin asia, että Kant on deontologisen ajattelun kannattaja. Hänellä on se tunnettu kategorinen imperatiivi, joka on velvollisuuseettinen näkemys. Kategorinen imperatiivi voidaan ilmaista esimerkiksi seuraavalla tavalla. Toimi aina niin, että toimintasi periaate on universaali laki. Esimerkiksi älä tapa on kategorinen imperatiivi. Älä varasta ja niin edelleen. Jo ennen Kantia on puhuttu tosi paljon ikuisesta rauhasta. Mä en ala nyt niitä tässä kaikkia suinkaan käymään läpi, vaan näytän nyt hetken aikaa tätä slaidia tässä, niin voitte sitä katsella. Totean vain lyhyesti, että Vanhassa testamentissa se tulee esiin Aristoteleella, epikuurolaisilla, tietenkin Jeesuksen vuorisaarnassa. Autoitavat rauhantekijät, sillä heidät kutsutaan Jumalan lapsiksi, näin vapaasti sanottuna. Ylipäätään kristinuskon sanoma, samoin stoalaisten kyynikkojen näkemykset ihmisten yhtymistä yhdeksi maailman valtioksi. Sitten tietenkin Thomas Moren utopia ja humanisti Erasmus Rotterdamilaisen rauhanaatteet. Rotterdamilaisella Erasmuksella on tämä kirja Rauhan valitus, joka on sellainen pieni kirjanen, mutta varsin voi sanoa pasifistinen kirja. Sitten muitakin tunnettuja ajattelijoita, mutta ei heistä nyt tässä yhteydessä enempää. Ja vielä monia muita lisäksi. Tästä mainitsen vain ja ainoastaan tämän de Saint-Péren teoksen suomeksi Ikuisen rauhan luonnos, josta Kant sai tosi paljon vaikutteita. Itse asiassa se on aika lailla samankaltainen kirja, ainakin perussanomaltaan. Ja sitten suoraan Kantin kirjasta Ikuiseen rauhaan lainauksia, sitaatteja. Sota, joka on ihmisrodun vitsaus, ei lakkaa. Sota on pahinta ihmisen sortamista. Sota on kaiken hyvän tuhoaja. Sota synnyttää enemmän pahaa kuin sitä voidaan poistaa. Jos mä oikein katsoin tämän luonnon filosofian seuran kotisivuilla, niin siinä oli juuri lainattu tätä kohtaa, joka loppuu näihin sanoihin. Sota, joka synnyttää enemmän pahaa kuin sitä voidaan poistaa. Se oli kyllä hieno insertti, mikä oli laitettu englanniksi siihen sivuille. Kiitos vaan siitä. Kant myös väittää, että
Sota on ristiriidassa ihmisoikeuksien kanssa. Hän kirjoittaa seuraavasti Ikuisessa rauhassa, eli Ikuisen rauhan nimisessä kirjassaan. Kun ihmisiä palkataan kuolemaan tai tappamaan toisia, näyttää siltä, kuin se merkitsisi heidän käyttämistään pelkkinä koneina ja välineinä toisen valtion kädessä, mikä ei sovellu yhteen ihmisyyden oikeuden kanssa omassa henkilössämme. Tämä käännös tai suomennos on aika lailla hankalaa, mutta alkuteksti on vielä paljon hankalampaa, että se vaatii jonkun verran tämmöistä perehtymistä ennen kuin saa selville, että mitä tässä oikeastaan niin kuin sanotaan. Mutta peruspointti on siis se, että sodassa tapetaan ja palkataan tappamaan ihmisiä tai määrätään tappamaan ihmisiä, ja se ei todellakaan ole eettisesti hyväksyttävää millään tavoin. Tämä on se Kantin perusnäkemys tässä. Lisäksi Kant painottaa, että moraaliskäytännöllinen järkemme julistaa seuraavan vastustamattoman, pitäisi olla vastustamattoman kiellon. Sota ei saa olla, koska sodan avulla kukaan ei voi edistää oikeuksiaan. Tämä on varsin hyvin sanottu. Harvoin kuulee sanottavan tämän tyyppisesti tästä asiasta. Sota ei saa olla, koska sodan avulla kukaan ei voi edistää aidosti oikeuksia. Mä lisäsin sanan aidosti. Monet oikeusfilosofit, kuten Fernando R. Tesson, esittävät, että Kant puolustaa ehdotonta tai äärimmäistä pasifismia, extreme pacifism. Se on jännittävää, miten näin merkittävä tutkija ei näytä olevan lukenut Kantin perusteosta, joka ei ole kovinkaan pitkä, mutta ehkä sitten tätä voi ajatella niin, että mitä hän tarkoittaa tällä ehdottomalla äärimmäisellä pasifismilla, ei oikeastaan käynyt mistään selville, mutta näin lähtökohtaisesti hän näyttää erehtyvän selkeästi. Tämä väite ei näytä pitävän paikkansa, koska ehdoton pasifisti on aina sotaa vastaan. Vaikka tietenkin on erilaisia pasifisteja, on tällaisia periaatteellisia pasifisteja, jotka ovat siis sitä mieltä, että ei koskaan missään milloinkaan voi sotia, ei voi edes sodassa tappaa ketään ihmistä. Mutta sitten on tällaisia, sanotaan, praktisia pasifisteja, eli jotka ovat sitä mieltä, että sota ei ole hyvä asia eikä tulisi sodassakaan tappaa ketään ihmisiä, mutta joskus on sallittua, jos on esimerkiksi hyvin epäoikeudenmukainen niin kuin tilanne maailmassa ja pitää sitten saattaa se epäoikeudenmukainen tilanne mahdollisimman oikeudenmukaiseksi. Ja tämä on niin kuin enemmän kuin ajankohtainen aihe, tai ajatus, tämä praktinen pasifismi. Niin Mohandas Gandhi oli kyllä periaatteellinen pasifisti, samoin Leo Tolstoi. Yleensä sanotaan myöskin, että Jeesus, mutta että mulla on yksi arvostamani Uuden testamentin tutkija, joka sanoo, että ei se ole näin yksioikoinen tämä Jeesuksen näkemys. En lähde sitä enempää nyt ruotimaan tässä, mutta että yleensä Jeesusta pidetään myöskin periaatteellisena pasifistina. Eli periaatteellinen pasifisti vastustaa sotaa aina ja kaikkialla, sota ei ole milloinkaan mahdollinen, mutta praktinen pasifisti on sitä mieltä, että yleensä koskaan ei saa sotia, mutta joskus, jos pyritään saattamaan epäoikeudenmukainen tila oikeudenmukaiseksi, niin silloin se on niin kuin sen takia mahdollista siinä kohdin. Jos Kant olisi periaatteellinen pasifisti, hän vastustaisi kaikkia sotia. Hänen tulisi kieltää
laillinen ja moraalinen oikeus käydä sotaa, mutta näin ei hän ajattele, vaan hän toteaa oikeusopissaan, joka on tämä toinen tärkeä kirja, missä hän käsittelee näitä sodan ja rauhan kysymyksiä ja oikeudenmukaisuuskysymyksiä tietenkin. Hän sanoo tässä oikeusopissaan seuraavasti. Taas pitkä sitaatti valitettavasti, mutta että yrittäkää pysyä mukana. Luonnontilassa vallitseva vapaiden valtioiden alkuperäinen oikeus sotia toisiansa vastaan, minkä tarkoituksena saattaisi pitää jonkunlaisen oikeudellista lähenevän olotilan luomista, herättää kysymyksen, mikä oikeus valtiolla on omiin alamaisiinsa, käyttääkseen heitä sotaan toisia valtioita vastaan, tuhlatakseen tai pannakseen alttiiksi heidän henkensäkin niin, ettei riipu heidän omasta mielipiteestään tai tahdostaan, tahtovatko he lähteä sotaan vai ei, vaan ylipäällystö tai hallitsija saa heidät sinne lähettää. Kant jatkaa. Tämä oikeus näyttää olevan helposti selitettävissä, nimittäin sen oikeuden nojalla, että omansa omaisuutensa kanssa saa menetellä kuinka haluaa, ja Kant ajattelee niin, että nyt valtion päämies tai nainen, hallitsija on se, joka tietyllä tavalla omistaa kansan. Hän on sen kansan pää ja tietyllä tavalla niin kuin omistaa sen kansan. Ja hän voi ainakin sitten määrätä niin kuin alamaisensa, kuten sanonta kuuluu tässä yhteydessä sotimaan, kun hän kokee sen niin kuin tarpeelliseksi, välttämättömäksi, relevantiksi. Toisaalta Kant kuitenkin väittää, että ihmisten palkkaaminen tappamaan ja tapettaviksi on ristiriidassa heidän ihmisoikeuksiensa kanssa. Tämä tulikin jo esille vähän eri sanoin sanottuna. Kant siis selvästi korostaa sitä, että ihmisten palkkaaminen tuollaisiin kauheisiin tekoihin on ennen muuta palkkasoturiajatuksen vastainen eikä pasifismia puolustava katsantokanta. Näin toteaa Arendt, ja minusta aivan oikein. Tässä taas täytyy olla tarkkana siis. Ihmisten palkkaaminen tuollaisiin kauheisiin tekoihin on ennen muuta palkkasoturiajatuksen vastainen eikä pasifismia puolustava katsantokanta. Mistä tiedämme, että näin on? No koska Kant sanoo seuraavasti. Tästä tulee paljon Kant-lainauksia, mutta että se on tärkeää, koska puhutaan Kantista ja tällä tavalla pystyy dokumentoimaan tämän, mitä mä tässä esitän. Aivan eri asia on, ja täten ei luultavasti ihmisoikeuksien vastaista, kun valtion kansalaisia määräaikoina vapaaehtoisesti harjoitetaan asepalvelukseen, jotta he voisivat suojella itseään ja isänmaataan ulkopuolelta tulevia hyökkäyksiä vastaan. Ja tämä on tosi tärkeä kohta ja varsin ajankohtainen myös. Tietenkin aina ajankohtainen, mutta varsinkin tällä hetkellä myös. Tämä tekstin kohta näyttää siis osoittavan, milloin on oikeus, siis oikeutettu syy käydä sotaan. Siis se on oman isänmaan tai valtion puolustaminen ulkopuolista väkivaltaa vastaan. Siis nyt on tärkeää huomata, että se on sallittua, niin kuin, jos joku ulkopuolinen, valtion ulkopuolinen voima hyökkää omaa valtiota vastaan väkivaltaisesti. No voiko hyökkäys olla mitään muuta kuin väkivaltaista? No siinä kysymys, jota voi pohtia, mutta ei lähdetä sitä nyt pohtimaan. Kant sanoo tämän ehkä kaikkein selkeimmin seuraavassa. Valtioiden luontaistilassa on oikeus sotaan eli vihollisuuksiin, valtiolle luvallinen tapa valvoa oikeuttaan toisia valtioita vastaan, nimittäin silloin kun se luulee, siis valtio kärsineensä loukkauksen tämän puolelta, siis toisen valtion puolelta, omalla voimallaan, koska se ei voi tuossa tilassa tapahtua oikeudenkäynnillä, jonka avulla
riitaisuudet yksinomaan sovitaan oikeudellisessa tilassa. Eli oikeudellinen tila on tietenkin joku oikeusistunto, jossa sitten riita sovitaan oikeudenkäynnillä, jossa on niin kuin syyttäjä ja puolustaja ja niin edelleen. Mutta tämä ei ole samalla tavalla ainakaan oikeudellinen tila, vaan sotatila tai sotaa muistuttava tila. Siis Kantin mukaan on olemassa joitakin sellaisia tilanteita, joiden vallitessa valtiolla on oikeus käydä sotaa, siis on olemassa oikeutetun sodan mahdollisuus. Näin tämä tuli tässä tietyllä tavalla todennetuksi, jos ei nyt todistetuksi, niin todennetuksi. Tästä seuraa, että Kant ei voi olla ainakaan periaatteellinen pasifisti. Se, että onko hän praktinen pasifisti, niin se on niin kuin kysymys, jota voi pohtia, mutta että ehkä hän on. Tuskin hän nyt on ei-pasifisti kirkkaasti ilmaistuna. Se kuulostaisi vähän vieraalta ajattelulta. Ehkä hän on praktinen pasifisti. Oikeutetun sodan teorian periaatteet Kantin mukaan. Ja nyt tulee niin kuin erittäin tärkeä kohta. Ei kannata huolestua, jos jotkut asiat menevät hiukan niin kuin ohi eikä pääse mukaan, koska tässä tulee nyt keskeisiä asioita juuri tällä hetkellä. Voimme erottaa Kantin oikeutetun sodan teoriassa seuraavat käsitteet. Oikeus sotaan, just ad bellum, oikeudenmukaisuus sodassa, just in bello, sodan jälkeinen oikeudenmukaisuus, just post bellum. Eli nämä kolme pitää toteutua, jotta voitaisiin sanoa, että sota on oikeutettu. Pitää toteutua ykkönen, siis pitää olla oikeudenmukainen syy sotaan. Ja jos me edeltä muistamme, niin Kantin mukaan silloin, jos valtiota uhkaa ulkopuolelta joku toinen valtio väkivaltaisesti, väkivalloin, niin silloin on oikeus puolustautua, käydä sotaa. Ainakin se on selkeä. Oikeudenmukaisuus sodassa, palataan tähän myöhemmin tarkemmin. Se on myöskin tärkeää. Ja erittäin tärkeää on tämä sodan jälkeinen oikeudenmukaisuus. Yleensä sanotaan, monet tutkijatkin sanovat, että tämä oikeudenmukaisuus sodan jälkeen olisi Kantin kehittämä näkemys. Näin ei kuitenkaan ole, vaan Cicero puhui jo tästä. Ja se on nyt jännittävää, että Kant luki Ciceroa aina kouluikäisenä ja kovin ihaili Ciceron niin kuin kirjoitustyyliä, mutta myöskin Ciceron niin kuin ajattelua. Vaikka Cicerosta sanotaan, että hän oli aika eklektinen, eli hän otti vähän sieltä sun täältä erilaisista filosofista suuntauksista ajattelunsa, vähän niin kuin ajattelunsa vaikutteita. Kant siis luki käsittääkseni, tai siis luki tämän De Officiis, eli velvollisuuksista Ciceron teoksen, ja kovin ihastui siihen. Ja en nyt muista, oliko juuri tässä teoksessa, Ciceron teoksessa tämä määritelty tämä kolmaskin oikeudenmukaisuus, joka pitää toteutua oikeudenmukaisessa oikeutetussa sodassa. Mutta joka tapauksessa se on Ciceron kehittämä näkemys, jonka sitten Kant omaksui. Kant ei missään mainitse tätä, en ainakaan ole nähnyt, ainakaan eksplisiittisesti, vaikka hän kyllä sanoo Cicerosta hyvin kauniita sanoja, mutta hän sanoi, että hän luopui sitten Ciceron niin kuin näkemyksistä. Ehkä juuri sen takia, että Cicerolla oli niin erilaisia näkökulmia, jotka eivät olleet Kantin mukaan niin kuin sit relevantteja. Kant omaksui niin vahvasti tämän deontologisen etiikan näkemyksen tässä kohdin ja ylipäätään oman filosofiansa johdonmukaisen kehittelyn. Palataan tuohon 2. ja 3. ja 1. tarkemmin, eli hyvinkin tarkasti. Oikeus sotaan tarkoittaa seuraavia asioita. Pitää olla oikeudenmukainen syy
ryhtyä sotaan. Valtiolla ei ole oikeus käydä vain puolustussotaa, vaan vakavissa oikeuksien loukkauksissa valtio voi käyttää sotakeinona puolustaa oikeuksiaan ja kansalaisten ihmisoikeuksia. Eli kun mä sanoin, että saattaa olla praktinen pasifisti, niin praktinen pasifisti voi hyväksyä tämän tyyppisen sodan, vaikka yleensä hän vastustaakin sotaa. Näin on siksi, koska ei ole tehokasta kansainvälistä auktoriteettia, siis ei ainakaan Kantin aikana. Jokainen valtio on omillaan omien oikeuksiensa puolustamisen suhteen. Sitten oikea intentio eli päämäärä, tarkoitusperä. Valtio voi käydä sotaa vain, jos sen tarkoituksena on ylläpitää valtion oikeudenmukaista syytä käydä sotaa. Tämä on kyllä sanottu vähän hankalasti. Mä nyt heti pääsen ihan mukaan, mitä tämä nyt tarkoittaa. Valtio voi käydä sotaa vain, jos sen tarkoituksena on ylläpitää valtion oikeudenmukaista syytä käydä sotaa. Jotenkin kai sitten niin, että ei voi käydä sotaa sillä tavoin, joka saisi aikaan jotain sellaista, joka on hyvin epäoikeudenmukaista. Eli aina siinä, kun käydään sotaa, jos halutaan, että se on oikeutettu sota, niin sen pitää pyrkiä aina siihen, että se oikeudenmukaisuus niin kuin on sen tähtäyspiste. Muuten ei voi pitää sotaa oikeutettuna. Oikea laillinen valtuutus ja julkinen ilmoittaminen tai julkipano. Tämä julkisuusperiaate tulee Kantilla myös vahvasti esiin. Eli mitään tämmöisiä salaisia asiakirjoja eikä salaisia neuvotteluita niin kuin ole niin kuin syytä käydä, tulee erittäin lähellä meidän päiviemme tapahtumia. Tämä on mahdollista nimenomaan tasavaltaisissa valtioissa. Sodan aloittaminen on helpompaa despotismissa ja kuningaskunnissa kuin tasavalloissa, koska tasavalloissa tulee kansalaisilta kysyä mielipideasiaan. Nyt täytyy kuitenkin todeta, että Kantin näkemys tasavallasta on vähän erilainen, mitä me ehkä ajattelemme. Tähänkin tulemme myöhemmin. Pakko sanoa näin, koska muuten tämä ei pysy kasassa tämä esitelmä. Viimeinen keino. Pitää käyttää kaikki diplomaattiset keinot ennen kuin voidaan ryhtyä sotaan. Eli sota on se viimeinen keino. Sitten suhteellinen oikeudenmukaisuus, eli tässäkin sitten ne sodassa aina pitää olla ja sodan aloittamisessa niin kuin se oikeudenmukaisuus tavoitteena, kun sitä ei voi kokonaan niin kuin toteuttaa, koska sota ei ole niin kuin sillä tavalla moraalisti hyväksyttävää toimintaa niin kuin kaiken kaikkiaan suinkaan, niin siinä pitää olla kuitenkin joku oikeudenmukainen niin kuin peruslähtökohta, joku tämä puolustamisjuttu tai sitten tämä, että sillä tähdätään niin kuin epäoikeudenmukaisuuksien niin kuin korjaamiseen. Sitten ristiriidattomuus ikuisen rauhan ideaalin kanssa. Pitää aina niin kuin ajatella, että me tähtäämme kuitenkin viime kädessä niin kuin jopa sodassa tähän ikuiseen rauhaan. Niitä on sellaisia sloganeita sitten, jotka ovat tähän jotenkin liittyviä, että jos haluat rauhaa, niin käy sotaa tai joku sen tyyppinen, muista ihan tarkalleen sitä, mutta ehkä Kant ei ihan nyt näinkään sitä ajatellut. Se on liian kategorisesti sanottu, se on vähän sellainen niin kuin vähän liian jyrkkä sanonta, että tuskin nyt sitten sodalla rauhaa saadaan aikaiseksi. Se on yleensä välirauha, joka siitä seuraa, mutta että
kyllä ehkä sitten tietyllä tavalla voidaan ajatella niin, että jos halutaan niin kuin oikoa näitä epäoikeudenmukaisuuksia, niin siinä tapauksessa niin kuin voimme pitää yllä tätä ikuisen rauhan ideaalia, vaikka sitten oltaisiinkin sotatilassa sen aikaa, kun nyt pitää olla, jotta saisimme palautettua tai saataisiin palautettua se oikeudenmukainen asiantila, valtion asiantila. Sitten oikeudenmukaisuus sodassa. Taistelijoiden ja ei-taistelijoiden erottelu. No, nämähän on aika selviä asioita, mutta valitettavasti, kuten tiedätte, niin sodissa on hyvin paljon niin kuin kuollut sotilaita. En ala nyt palauttamaan mieliin nuoruuden juttuja, mutta sanon kuitenkin, että Vietnamin sodassa, sen verran kuitenkin palautan mieleen, että Vietnamin sodassa, niin kun käytiin sitä sotaa, niin siellä todella paljon kuoli siviilejä. Todella surullista. Monissa muissa sodissa myöskin on kuollut siviilejä kohtuuttoman paljon. Eli siinä mielessä tämä ei ole mitenkään ei-ajankohtainen, mutta että pitäisi olla ihan selvä asia, että siviilit eivät joutuisi kärsimään sodasta, vaan ainoastaan ne, jotka osallistuvat siihen sotaan. Siviilit ei saa olla sotavoimien kohteena. Kaikenlaiset katalat keinot on kiellettyjä. Siviiliväestöä ei saa murhata tai orjuuttaa. Valtiot eivät saa käyttää salamurhaajia, myrkyttäjiä tai vakoijia. Tämäkin on ollut tässä viime aikoina 2-3 vuoden aikana varsin ajankohtainen ja pelkään, en sano, mutta pelkään, että on varsin ajankohtainen edelleen jossakin maailmaa sen tarkemmin yksilöimättä. Mitkään toimintatavat eivät saa olla ristiriidassa pitkän tähtäimen ikuisen rauhan ideaalin kanssa. Tämä tulee tässä jo toisen kerran, vaikka se on ihan suoraan kantilta, vähän niin kuin, ei ihan suorat lainaukset, mutta joka tapauksessa. Lähes suorat lainaukset. Sitten tämä erittäin tärkeä oikeutetun sodan kriteeri. Sodan jälkeinen oikeudenmukaisuus. Alustavat määritykset valtioiden välistä ikuista rauhaa varten. Rauhansopimuksiin ei pidä koskaan sisällyttää mitään sellaisia elementtejä, jotka liittyvät tuleviin sotiin valmistautumisiin. Eli ei voi käydä mitään sellaisia niin kuin ikään kuin alustavia sotia. Ei voi niin kuin käydä, niin kuin kuulostaa rumalta sanoa, mutta taktisesti jotakin sotia. Tämäkin näyttää olevan, niin kuin, ainakin pelätään, että tämä on niin kuin varsin ajankohtainen, että käydään niin kuin tiettyjä sotia, jotta voidaan sitten miettiä, mitäs muita sotia tässä sitten vielä voisi käydä ja voisiko tähän sotaan liittää niin kuin sellaisia elementtejä, jotka eivät ole perinteisen sodan elementtejä, jotka sitten saisivat aikaan sen, että tiettyjen tahojen tahto toteutuisi maksimaalisesti jokaista asiaa myöden, eli tällaista totalitaristista niin kuin näkökulmaa, niin kuin ei tietenkään voi olla sodissa. Ei sinne päin viittaavaakaan kantin mukaan, eikä varmaan meidänkään mukaan. Tuommoisena se näet olisi pelkkä aselepo, vihollisuuksien ikään kuin lykkäys eikä rauha, joka merkitsee kaikkien vihollisuuksien lakkaamista, jonka lisäliitteenä käsite ikuinen olisi jo epäilyttävää liikasanaisuutta. Eli nyt jos käymme sotia, sitten tulee rauha, sitten on jo mielessä vähän, että mitä sitten seuraavaksi voisi ajatella valloittaa alueita, ehkä voisi siellä järjestää jotakin, jollei nyt suoraan sotaa, niin jotakin järjestää kapinoita tai jotain muita vastaavia, niin silloin ei tässä sotimiessä ole niin kuin kysymys mistään oikeutetusta sodasta, vaan se kuulostaa jo ihan niin kuin valtavan ristiriitaiselta. Sitten jos puhutaan vielä ikuisesta rauhasta, että siihen pyritään näiden sotatoimien avulla, se on jo niin ristiriitaista, että se jo, kaikki sen jo huomaa.
Olemassa olevilla itsenäisiltä valtiolta ei tule riistää itsenäisyyttä rauhanomaisin keinoin. Eli mä viittasin johon semmoiseen taktiikkaan, että joku taktikoi näitä juttuja, että alkaa niin kuin ikään kuin jonkun rauhanomaisin keinoin järjestämään tilanteita sellaisiksi, että tämä toinen valtio tuleekin sitten valloitetuksi tai se alistuu tähän hallitsija- tai tällaisen hyväksikäyttäjävaltion niin kuin pillin mukaan alkaa toimimaan. Valtio ei näet ole, kuten esimerkiksi maa-ala, jolla se sijaitsee, mikään ominaisuus. Tämä on Kantin näkemys. Se on sellaisten ihmisten yhdyskunta, jotka eivät ole kenenkään muun käskettävissä ja käytettävissä. Sitten vakinaisesta sotaväestä eli pysyvistä armeijoista on vähitellen luovuttava. Ehkä T-Zone niin perustelee sitä omaa näkemystä, että Kant on niin äärimmäinen pasifisti, koska jos Kant sanoo näin, niin tästä ehkä voisi ajatella, että Kant olisi niin kuin periaatteellinen, jopa äärimmäinen pasifisti, joka tarkoittaa suurin piirtein samaa. Mutta tämä on vain yksi kohta hänellä. Ja näyttää tosiaan siltä, että Kant joissakin näkemyksissään sopii tähän aiheeseen sanoa sodassa itsensä kanssa. Kuka nyt ei olisi joskus, myös Kant näyttää joskus siltä hieman. Se uhkaa nimittäin alituisesti valtioita sodalla, siis tämä sotaväki. Sotaväki uhkaa nimittäin alituisesti valtioita sodalla, koska se näyttää siihen aina valmiilta ja varustetulta. Koska varustelun käytetyt kustannukset tekevät rauhan vielä rasittavammaksi kuin lyhyen sodan. Se aiheuttaa vakinainen sotaväki aiheuttaa suorastaan hyökkäyssotia, jotta päästäisiin tuosta painajaisesta. Eli Kantin mukaan vakinaista sotaväestä armeijoista olisi vähitellen luovuttava kokonaan. Hän ei siis kuitenkaan ajattele, että pitäisi nyt luopua tai huomenna, mutta vähitellen. Eli jos sotia niin kun käydään ja joudutaan käymään oikeutetuista syistä, niin sitten pitää aina olla se tähtäys koko aika mielessä, että tästä joskus vielä päästään sellaiseen tilanteeseen, että emme tarvitse armeijoita, vaan tulemme toimeen keskenämme diplomaattisin keinoin ja sitten viime kädessä ehkä, menen nyt vähän asioita edelleen, mutta tässä ehkä on sellainen vähän näkemys sellaista eettisestä maailmanvaltiosta, tällaista niin kuin kosmopoliittisesta niin kuin näkökulmasta sillä tavoin ajateltuna, mutta Kant ei ehkä ihan suoranaisesti tai ei suoranaisesti sano sitä, että olisi niin kuin yksi maailman valta, mutta kyllä hän viittaa siihen enemmän uskonnonfilosofiassaan, kun hän puhuu tällaisesta eettisestä rauhavaltakunnasta tai eettisestä valtiosta. Ulkopoliittisiin tarkoituksiin ei tule ottaa valtion velkaa. Tämä on myös kiinnostava. Tämä aiheuttaa ongelmia ikuiselle rauhalle ja ylipäätään rauhalle. Semmoisena se on vaarallinen rahavalta tarjotessaan sodankäyntiä varten varat. Eli tämä ulkopoliittisiin tarkoituksiin tässä nyt sitten Kant tulkitsee sitä vähän sen tyyppisesti sitten, että miten me emme sitä nykyaikana tulkitse, että siinä tämä ulkopolitiikka olisi jotain tämän tyyppistä, että sitten hoidetaan niin kuin sodan avulla näitä omia asioita, mutta me emme tarkoita ulkopolitiikalla suinkaan tätä, että tässä kohtaa näyttää Kantin ajattelu olevan niin kuin hyvin erilainen kuin meidän ajattelumme, koska se valtio, missä hän eli, oli kaiketi, niin se oli kuningaskunta kyllä, ja sitä edeltävä valtio, oliko se ruhtinaskunta, ja sitten tämän kuningaskunnan jälkeen, Kantin jälkeen tuli totalitaristinen valtio, tällainen niin kuin, kyllä
totalitaristina valtio, voi sanoa näin. Jos joku valtio toimii näin, niin ovat toiset valtiot ainakin oikeutettuja liittoutumaan mainitunlaista valtiota ja sen julkeutta vastaan. Siis jos joku valtio alkaa ottamaan niin kuin ulkopoliittisiin, eli tässä hänen tulkinnassaan sotaa niin kuin valmistelviin tarkoituksiin velkaa, niin sitten näiden muiden valtioiden on oikeus ja pitääkin sitten liittyä yhteen, jotta tämmöinen julkeus sitten saataisiin loppumaan. Mikään valtio ei saa sekaantua toisen valtion perustuslakiin tai hallintoon. Tämä on myöskin sellainen, mikä on vähintään kiinnostava. Eikö milloinkaan sitten saisi puuttua toisen valtion asioihin, vaikka olisi kuinka epäoikeudenmukaista, vaikka kuinka valtiojohto tuhoaisi kansaa mielin määrin keinoilla karmeimmilla. Kantin mukaan toisen valtion sisäisiin ongelmiin ei löydy perusteita puuttua. Mikäpä siihen oikeuttaisi, hän sanoo. Se pahennusko, jota joku valtio herättää toisen valtion alamaissa. Mutta niin kauan kuin valtion sisällinen, eli sisäinen riita ei ole päässyt ratkaisuunsa, olisi tuollainen ulkovaltain sekaantuminen kumminkin loukkaus sellaisen kansan oikeuksia vastaan, joka kamppailee vain oman sisällisen sairautensa kourissa. Kyllähän tässä aika tarkkoja ollaan nykyaikanakin, ettei kovin helposti puututa minkään itsenäisen valtion, joka on sitten saanut tämmöisen maailman valtioiden, muiden valtioiden hyväksynnän itsenäiseksi valtioksi, niin ei siihen yleensä kovin helposti puututa sen valtion sisäisiin asioihin, vaikka siellä ei kaikki menisikään niin kuin Trömsössä, kuten sanonta kuuluu, eikä sinne päinkään. Sotatilassa ovat kiellettyjä toimet, jotka vaikeuttavat vihollisuuksien lopettamista tulevaisuudessa. Eli vähän samantyyppinen tällainen, että ei voi käydä sotaa niin kuin sillä tavalla, että käydään sotaa, jotta sitten suunnitellaan jo seuraavia sotia. Käydessään sota toisen valtion kanssa, älköön mikään valtio antautuko sellaisiin vihollisuuksiin, joista on välttämättömänä seurauksena, että keskinäinen luottamus tulevana rauhan aikana käy mahdottomaksi. Semmoisia ovat salamurhaajain ja myrkynsekoittajain käyttäminen, antautumissopimuksen rikkominen, maanpetoksen järjestäminen siinä valtiossa, jota vastaan soditaan ynnä muuta. Tämäkin tuli vähän eri sanoin sanottua aikaisemmin. Sotivien osapuolien luottamus ja romahtaminen pitää estää, ja se, ettei rauha vesity ja sota muutu tuhoamissodaksi. Myöskään niin sanottu rankaisusota ei voida hyväksyä valtioiden välillä, koska niiden kesken ei ole olemassa mitään ylemmän ja käskynalaisen suhdetta. Eli itsenäiset valtiot ovat kaikki yhtä arvokkaita. Sen takia ei voi niin kuin lähteä mihinkään tällaiseen, että joitakin valtioita rangaistaan sodan avulla joistakin asioista, tai että joku valtio kokonaan tuhotaan. Erittäin niin kuin tärkeä pointti. Eli ei voi käydä sotia niin kuin näitä rankaisun takia mitään itsenäistä valtiota vastaan, vaikka siellä olisi ollut melkein minkä tahansa laisia ihmisoikeusloukkauksia tai muita. Vaikka se valtio olisi toiminut todella väärin ja käynyt sotaa todella väärin, ei siltikään voisi käydä niin kuin rankaisusotaa. Sotaa kylläkin, mutta se pitää aina oikeuttaa. Ja se oikeutus tulee siitä, että jos joku valtio hyökkää väkivalloin omaa valtiota vastaan, mutta ei voi myöskään sitten tuhota mitään valtiota, myöskään sellaista valtiota, joka toimii hyvin epäeettisesti. Se on mahdoton ajatus Kantin mukaan, koska kaikki valtiot ovat niin kuin siinä mielessä yhtä arvokkaita, koska ne ovat saaneet sen itsenäisyyden tavalla tai toisella. Lopulliset määritykset valtioiden välistä ikuista rauhaa varten.
rauhan tila toistensa rinnalle elävien ihmisten kesken ei ole luonnontila. Mä olen suoraan kopioinut tämän, se pitäisi varmaan olla status naturalis, eli mutta mä nyt kirjoitin, koska sitaatti pitää kirjoittaa niin kuin se on. Eli rauhantila olisi varmasti status naturalis, olettaisin näin, joka päinvastoin on sodan tila. Eli rauhantila toistensa rinnalla elävien ihmisten kesken ei ole luonnontila Kantin mukaan, joka päinvastoin on sodan tila. Se on, vaikka ei alinomaa puhkeakaan vihollisuuksia, niin ne ovat kuitenkin aina uhkaamassa. Rauhan tila on siis luotava. Eli se, miten usein ajatellaan, että ikään kuin rauha syntyisi niin kuin sodan päätyttyä, on niin kuin vähintään niin kuin vaillinainen ajatus. Totta kai sodan loppuminen on aina hyvä asia, ilman muuta, mutta sitten se rauhan tila on luotava. Ja olemme niin kuin erittäin vakavien ja vaikeiden kysymysten äärellä juuri nyt. Eli totta kai me toivomme, tulemme tähän ajankohtaiseen tilanteeseen, toivomme, että tämä sota niin kuin loppuu, tämä Ukrainan sota, mitä nimitystä käytetään, ja sodat muuallakin. Totta kai me toivomme sitä sydämestämme. Ja se on hyvä asia, jos se loppuu, ilman muuta. Mutta se ei missään nimessä riitä. Ei minun mielestä myöskään, eikä Kantin mielestä, koska se rauha on, se todellinen rauha on luotava, vaikka ei puhuisi laisinkaan ikuisesta rauhasta, vaan ylipäätään rauhasta sen todellisessa aidossa merkityksessä. Ne on luotava ja siihen tarvitaan valtavasti voimavaroja, kaikkien ihmisten voimavaroja, jotka ylipäätään kynnelle kykenevät ja ilman muuta valtiojohtohenkilöiden viisautta. Kansanoikeus tulee perustua vapaiden valtioiden valtioliittojärjestelmään. Huomatkaa, Kant puhuu tavallaan jo niin kuin tällaista kansainliitosta tai YKsta, vaikka ei käytä tietenkään niitä nimityksiä. Kansainliitto syntyi vasta 1920, joku saattaa muistaa tarkemmin, muistaakseni 1910-1920, parikymmentä vuotta se kai kesti ja sitten tuli YK, Yhdistyneet kansakunnat, muistaakseni 24. päivä lokakuuta 1945, johon sitten Suomi liittyi 1955. Näistä vuosiluvuista en ole nyt aivan satavarma, mutta joka tapauksessa ne menevät hyvin lähelle sitä, mitä pidetään niin kuin oikeana. Käsittääkseni juuri näin on nämä vuosiluvut. Sota näyttäytyy Kantin mukaan kehityksenä kohti rauhaa. Kun kulttuuri täydellistyy, niin se ja luonto ohjaavat yhdessä ihmistä sodan välityksellä ymmärtämään sodan mielettömyyden ja perustamaan kansainliiton. Eli hän puhuu kansainliitosta niin kuin nimellä jo. Aika hämmentävää, että hän on näin paljon edellä aikaansa. Eli 1804 Kant kuoli ja tämä tehtiin tämä kirja 1795 vai? Kyllä, niin 1700, 1900, no runsas 100 vuotta, reippaasti yli 100 vuotta edellä aikaansa. Ja kolmas alakohta. Maailman oikeus on rajoitettava universaalin tai yleisen vierasystävyyden vaatimuksiin. Tämäkin on varsin kiinnostava ja ajankohtainen, kun puhumme maahanmuuttajista, pakolaisista ja niin edelleen, ja puhumme rajoista, niiden sulkemisesta ja niiden avaamisesta. Tässä ei ole puhe, huomatkaa, ihmisystävällisyydestä, vaan oikeudesta, ja tällöin merkitsee vierasystävyys, eli vieraanvaraisuus, muukalaisen oikeutta olla saamatta osakseen vihamielistä kohtelua toiselta sen tähden, että hän saapuu tämän toisen alueelle. Vierasoikeutta ei voi vaatia, mutta voi vaatia, tai siis ei voi vaatia vierasoikeutta, vaan on sallittava käymäoikeus. Eli jos joku tulee maahamme
Suomeen, niin häntä kohtaan pitää olla ystävällinen lähtökohtaisesti, ei ole muuta syytä, ja häntä tulee niin kuin kohdella hyvin, moraalisesti, korkeatasoisesti, ja pitää pyrkiä huolehtimaan siitä, että hän ilmiselvästi joudu vaikeuksiin sen jälkeen, kun hän lähtee täältä maasta pois. Mutta Kantin mukaan tällä vieraalla ei ole niin kuin oikeutta jäädä tänne lähtökohtaisesti ainakaan, vaan hänellä on tämä käymäoikeus. Ja se on kaikilla valtioilla, kaikkien valtioiden kansalaisilla, siis A voi mennä B, B voi mennä C ja C voi mennä D ja niin edelleen. Niin kuin kaikki voivat käydä toistensa valtioissa niin kuin käymässä. Kuinka kauan he saavat sitten olla, sitä ei erikseen mainita, mutta että kaikki tietysti tarkoittaa vain sellaista aikaa, mikä nyt on välttämätöntä tämän vierailijan kannalta olla, jotta hän pääsee sitten niin kuin lähtemään pois. Sitä Kante myöskään tarkemmin käsittääkseni käsittelee, että millaiseen valtioon sitten voidaan lähettää, millaiseen valtioon ei voida lähettää. En ainakaan ole sellaista nähnyt. Hän puhuu vaan, että ei hän joudu niin kuin ilmiselvästi vaikeuksiin sen jälkeen, mitä se sitten ikinä tarkoittaakaan. Kantin oikeutetun sodan teorian näkemys eroaa perinteisestä oikeutetun sodan teorioista ennen muuta siinä, että se korostaa sitä, että oikeudenmukaisuuden tulee toteutua myös sodan jälkeen. Näin ollen se pyrkii tehokkaasti ehkäisemään uusien sotien syntymistä niin paljon kuin se on mahdollista, koska tähtäimessä on ikuinen rauha, koko aikaan tähtäimessä ikuinen rauha, niin että se auttaa suuntaamaan myös sotatoimet niin, että ainakin periaatteessa ikuisen rauhan toteutuminen on mahdollista. Kantin sanoin, taas pitkä lainaus, niin on itse ikuinen rauha koko kansainoikeuden lopullinen päämäärä, tosin aate, joka ei ole toteutettavissa. Näin ei ole sitä vastoin niiden periaatteiden laita, jotka tähtäävät ikuiseen rauhaan, joiden mukaan on pyrittävä muodostamaan sellaisia valtioyhtymiä, jotka edistävät yhtämittaista lähenemistä päämäärää kohti, vaan tämä tehtävä, mikäli se perustuu velvollisuuteen, niin kuin se pitää perustua tietenkin Kantilla, ja niin ollen myös ihmisten ja valtioiden oikeuteen on epäilemättä mahdollinen toteuttaa. Eli ikuinen rauha on mahdollista toteuttaa sukupolvien sarjassa kuitenkin niin kuin ajan kuluessa, että hän ei tarkoita sillä mitään tuon puolesta, nyt tämä on tosi tärkeää, hän ei tarkoita mitään tuon puolesta rauhan valtakuntaa, mitään taivasten valtakuntaa, vaan hän tarkoittaa tämän puolesta maallista ikuista rauhaa. Ja totta kai on myöskin tällaisia uskonnollisia liikkeitä, jotka korostavat juuri tämän tyyppisiä ikuisen rauhan niin kuin ajatuksia, jotka ovat sitten hyvinkin erilaisia muuten ajattelultaan kuin Kant. Kantin teoria näyttää olevan siis melko koherentti, moraalisti ja poliittisesti puolustettava näkemys. Se on systemaattinen ajatuksia herättävä eettinen selonteko tai perustelu sodan ja rauhan etiikasta. On varsin tärkeää ymmärtää teorian puutteista huolimatta se, että Kantilla todellakin on oikeutetun sodan teoria. Kant edustaa ja on kehittänyt kiinnostavasti oikeutetun sodan teoriaa, joka inspiroi filosofeja ja muita sodan ja rauhan tutkijoita. Ja sitten vielä tämä, ja vielä senkin jälkeen tulee tavaraa, rauhan oikeus, joka jää usein tosi vähälle huomiolle. Eli tietynlainen rauhan filosofia. Rauhan oikeus on oikeus olla rauhassa, kun naapuristossa on sota, eli puolueettomuuden oikeus. Oikeus turvauttaa itselleen solmitun rauhan jatkuvaisuus, siis oikeus takeisiin. 3. Useimpien valtioiden keskinäisen yhtymisen, liittoutumisen oikeus puolustautuaksensa yhdessä mahdollisia ulkoisia tai sisäisiä hyökkäyksiä vastaan. Kuinka ajankohtaista. Mutta ei
liittoutuaksensa hyökkäystä tai sisäistä suurennemista varten, vaan ainoastaan niin kuin puolustaakseen niin kuin mahdollista hyökkääjää vastaan. Mutta ei saa liittoutua, jotta voisi sitten hyökätä sitä potentiaalista mahdollista hyökkääjää tai sitä uhkaajaa vastaan. Eikä myöskään saa niin kuin pyrkiä sisäisesti tai sillä tavalla suurenemaan siis yhdessä toisten valtioiden kanssa siksi, että saisi sitten enemmän niin kuin poveria, valtaa, voimaa tätä potentiaalista uhkaajavaltiota vastaan. Sitä ei myöskään Kantin mukaan saa tehdä, koska se niin kuin ei ole edesauttamassa ikuista rauhaa, johon niin kuin aina kuitenkin tähdätään. Tässä tulee muutamia huomioita. Mä tiedän, mä voisin nämä nyt jättää ehkä vähän vähemmälle huomiolle. Mä otan nyt tämän toisen tästä. Kosmopoliittisen lain tai oikeuden tulisi korvata klassinen kansojen välinen laki tai oikeus sellaisella, jossa todetaan ihmisten oikeudet maailman kansalaisena. Eli hän puhuu tämmöistä maailman kansalaisuudesta jo tässä vaiheessa historiaa. Kyllä sitten varmaan aikaisemminkin on puhuttu, mutta hän puhuu myöskin. Kansainvälinen oikeus on valtioiden välistä lakia, mutta kosmopoliittinen oikeus säätelee valtioiden ja ulkomaalaisten välistä vuorovaikutusta, sikäli kuin niiden vuorovaikutusta ei säännellä näiden valtioiden välisillä laillisilla sopimuksilla. Skipataan tämä, se on vähän monimutkaisesti ilmaistu. Kantin näkemys oikeudesta, politiikasta ja historiafilosofiasta on ilmeisesti sidoksissa hänen ja onkin hänen eettisen ajattelunsa. Hän katsoo, että lailliset velvoitteet ovat moraalisen velvoitteen alalaji. Järkevä tahto, ei voima eikä Jumalan käskyt ole lain perusta, näin Walls sanoo. Ja itse olen samaa mieltä tästä, että hän ei perustele näitä asioita niin kuin Jumalan tai minkään tämän tyyppisen yliluonnollisen avulla eikä minkään taivasten valtakunnan toiveen avulla. Erikseen hän puhuu sitten siitä, mutta se on niin kuin taas aivan toinen juttu. Mutta siinäkin hän korostaa vahvasti tätä moraalista järjen uskontoa. Kant pitää Jumalan olemassaoloa, mä tuon sen tässä kuitenkin esille, kuolemelkeistä elämää ja vapaata tahtoa käytännön järjen postulaattina, ei teoreettisen järjen postulaattina. Mitä tämä tarkoittaa? Tämä tarkoittaa sitä, että me emme voi teoreettisesti osoittaa Jumalan olemassaoloa, emme kuolemelkeistä elämää, emmekä vapaata tahtoa, mutta jotenkin tämä käytännöllinen järkemme, tämä elämämme tässä maailmassa niin kuin näyttäisi jotenkin edellyttävän näitä. Pitkä juttu, mutta otin tämän sen takia tähän, että kyllä Kant niin kuin tietyllä tavalla tämä hänen uskonnon filosofinen näkemyksensä tässäkin tulee tavallaan taustalla esiin, että hän niin kuin pyrkii siihen, että tällainen niin kuin yliluonnollisen korostaminen uskonnoissa ei olisi niin keskeistä, vaan moraali on se, mikä on kriteerinä oikealle uskonnolle. Kant kutsuu lyhyessä esseessään Idee zu einer allgemeinen Geschichte in weltbürgerlicher Absicht ihmisten toimintaa epäsosiaaliseksi sosiaalisuudeksi. Tämä on kiinnostava. Eli ihmiset ovat aika epäsosiaalisia, mutta että he niin kuin ovat pakosta sosiaalisia, kun he elävät yhdessä. He tarvitsevat toistensa yhteiskuntaa ja myös apua. Ihmiset ovat kuitenkin luonnostaan aika lailla yksilöllisiä, jopa egoisteja. Ikuiseen rauhaan pääsisältö. Eli nyt tulee vielä tällainen kertaus vähän eri sanoin, mutta tässä se tulee selkeästi toivon mukaan esille. Kantin tämä kirja, jota kutsun nyt tässä esseeksi, Ikuiseen rauhaan, osa 1, eli se jakautuu siis 2 osaan, 2 lisäykseen ja pitkään liitteeseen. Osassa 1
tulevat esille artiklat ikuisesta rauhasta valtioiden välillä, mukaan lukien artiklat, jotka julistavat, että ei pitäisi olla rauhan sopimusta, jossa on salainen materiaalivaraus toista sotaa varten. Että valtiot eivät ole sellaisia asioita, jotka voisivat omistaa toisiansa. Se oli sanottu siinä kohdassa, mä lainasin tämän Manfred Kuhnilta, se oli sanottu pikkasen hankalasti, että se oli sanottu niin, että mä joutuisin sen niin kuin tulkitsemaan tämän tyyppisesti, että mä en ole 100% varma nyt tästä käännöksestä, mutta että kyllä tämä ajatus siinä näyttäisi olevan juuri tämä. Ja ettei saa olla pysyviä armeijoita, ei kansallista velkaa, ei saa puuttua väkisin minkään maan valtion hallituksen perustuslakiin, ei äärimmäisiä toimenpiteitä sodan sattuessa. Osa 2 muotoilee lopulliset artiklat ikuiselle rauhalle, joka on aina tähtäimessä. Ensimmäinen niistä on kaikkien valtioiden valtionmuoto on tasavalta. Tämän perustuslaki perustuu 3 periaatteeseen, nimittäin yhteiskunnan jäsenten vapauden periaatteeseen yksilöinä, periaatteeseen, jonka mukaan kaikki jäsenet ovat riippuvaisia yhdestä lainsäädännöstä subjekteina ja kaikkien kansalaisten yhdenvertaisuuden periaatteeseen. Ja Kant ei suinkaan kannata sellaista demokratiaa, mitä me ymmärrämme demokratialla. Vaikka Kant ei haluakaan sekoittaa tätä tasavaltaista perustuslakia demokraattiseen perustuslakiin, kuten tavallisesti tapahtuu, ja vaikka hän tunnistaa demokratian tietyin tavoin jopa despoottiseksi järjestelmäksi, on selvää, että hänen näkemyksensä tasavallasta on yhteensopiva tiettyjen demokratian muotojen kanssa. Eli Kant ajattelee jotenkin niin, että kun ei kuitenkaan kaikilla ole samanlaista kykyä asettautua toisen asemaan, ei ole sellaista ymmärtämystä syntynyt, niin siitä kovin helposti seuraa jopa despoottisia juttuja, että jotkut käyttää sitä valtaansa niin kuin kaikkien puolesta, vaikka pitäisi kaikilla olla demokratiassa se oikeus vaikuttaa samalla tavoin, mutta käytännössä näin ei kuitenkaan niin kuin toteudu Kantin mukaan ainakaan hänen aikanaan. Hän sitten sanoo, että tämä saattaa olla mahdollista, kun ihmiset kehittyvät enemmän ja saavat, niin kuin mä luin sen nyt näin, vaikkei siinä sanottu, kun saavat koulutusta ja tietoa lisää, niin silloin se on mahdollista tämmöinen demokraattinen yhteiskunta. Mutta kyllähän tässä on tämmöisiä demokraattisia niin kuin aiheita selkeästi olemassa. On selvää, että hänen näkemyksensä tasavallasta on kuitenkin yhteensopiva tiettyjen demokratian tärkeiden muotojen kanssa. Kantin keskeinen ajatus tasavallasta on nimittäin se, että tasavalta perustuu toimeenpanovallan erottamiseen lainsäädäntövallasta. Toiset lopulliset artiklat sanovat, että kansakuntien oikeus perustuu vapaiden valtioiden federalismiin. Näkemys, jonka Kant oli muotoillut jo aikaisemmissa esseissään. Ja 3. artikla tarkoittaa väitettä, että kosmopoliittinen oikeus on rajoitettava yleisen vieraanvaraisuuden ehtoihin. Siitä puhuimme hetki sitten, että käymäoikeus on, mutta ei ole niin kuin oikeutta jäädä asumaan toiseen maahan ilman sen maan ihmisten erityistä lupaa. Ensimmäisessä kirjansa lisäyksessään Kant käsittelee ikuisen rauhan takuuta, joka tulee hänen mukaansa huolenpidosta. No, tämä huolenpito on aika vaatimaton sanonta, mutta niin se kuitenkin on käännetty kaitselmuksesta huolenpidosta. Se tarkoittaa, se sana muistaakseni suomeksi, niin kai huolenpito on parempi tässä kuin kaitselmus. Kaitselmus viittaa ehkä enemmän johonkin tällaiseen uskontojuttuun. Toinen lisäosa tarjoaa salaisen rauhan artiklan, joka vastaa väitettä, että sotaan asestautuneiden valtioiden on otettava huomioon filosofien periaatteet
olosuhteista, jotka mahdollistavat ikuisen rauhan. Vaikka ei nyt voida kohtuudella odottaa, että kuninkaat olisivat kuitenkaan filosofeja, heidän ei pidä kuitenkaan hiljentää filosofeja. Eli totta kai Kant oli tästä vahvasti tätä mieltä, että filosofit pitää ottaa mukaan tällaiseen, niin kuin, jollei nyt päätöksentekoon, niin kuitenkin heitä pitää kuunnella asiantuntijoina, koska filosofithan tunnetusti tietävät kaikesta ei paljon mitään tai sitten ei mistään kaiken tai miten se meneekään. Joka tapauksessa filosofit ovat päteviä kuitenkin, kun he saavat riittävästi materiaalia niin kuin asian käsittelyyn, he kykenevät sitten sitä analysoimaan hyvin relevantisti ja tuomaan uusia erilaisia näkökulmia, jotka voidaan toteuttaa, joita ei voida toteuttaa. Näin niin kuin lyhyesti sanottuna. Filosofian pitäisi siis saada puhua julkisesti. Tällä vetomuksella on tietysti Kantille hyvin henkilökohtainen merkitys. Kant uskoi siis täyttävänsä velvollisuutensa, kun hän on kirjoittanut ja puhunut näistä asioista. Kantin kosmopoliittisuutta koskevasta käsityksistä, Kantin kosmopoliittisuutta koskevista käsityksistä keskustellaan edelleen kiivaasti. Jotkut pitävät niitä jopa eurosentrisinä illuusioina ja toiset ylistävät niitä vastauksena ihmiskunnan selviytymisongelmaan. Tulevat sukupolvet sitten päättävät tai saanevat ehkä selville, kumpi näkemys näistä on oikea. Joka tapauksessa Kantin merkitys on valtava myöskin tähän sodan ja rauhan filosofian, sodan ja rauhan ajatteluun. Kantin kirjan ikuiseen rauhaan perusteella on selvää, ettei Kant pitänyt itseään ennen kaikkea preussilaisena, vaan maailman kansalaisena. Kyllä tämä aika edistyksellistä on, jos tätä sanaa nyt voidaan tässä käyttää. Eli tuohon aikaan oli hyvin poikkeuksellista käsittääkseni ajatella näin. Ja tässäkin tuli se esiin, että vain tällä tavalla on mahdollista sitten luoda edellytyksiä rauhalle, vaikka hän korostaakin, että jokaisella itsenäisellä valtiolla on suvereeni oikeus siihen oman itsenäisyytensä ja oman maansa asioiden hoitamiseen. Niihin ei saa puuttua, mutta sitten kuitenkin viime kädessä tämmöiset valtiot ehkä voitaisiin niin kuin liudentaa kokonaan pois tai ainakin sinne suuntaan ja päästä tämmöiseen maailman kansalaisuuteen, mutta siihen menee pitkään aikaan, tuskin koskaan. Mutta se on kuitenkin mahdollista. Kant oli iloinen, että hän on elossa, kun ihmiskunnan historiassa tapahtui näin merkittäviä asioita, Ranskan vallankumous ja niin edelleen. Hän otti kantaa muutoksista johtuviin tärkeisiin kysymyksiin, yritti vaalia sitä, mikä on niissä hyvää. Ollaanpa mitä mieltä tahansa Kantin teoksesta, niin joka tapauksessa Kant onnistui sanomaan jotakin todella tärkeää ja ajankohtaista. Ja vielä ihan lopuksi, Kantin mukaan valtion tulee olla tasavaltainen, Kant on oikeutetun sodan teoreetikko, Kant ei ainakaan ole periaatteellisen pasifismin kannattaja, Kant pitää ikuisen sodan tavoittelua välttämättömänä, vaikka sitä ei koskaan saavutettaisikaan, se on silti välttämätöntä. Kantin ajattelu esiin tuo kansainvälisen oikeuden ja kansojen välisen liiton tärkeyden. Hän on aikaansa valtavasti edellä. Hänen ajattelussaan on siis siemeniä, kuten on tullut jo todettuakin kansainliiton ja jopa YK:n ajatuksista. Oikeudenmukaisuuden ei tule toteutua vain sotaan ryhtymisen yhteydessä ja sodassa, vaan myös sodan jälkeen. Tämä on äärimmäisen tärkeää ja myös juuri tällä hetkellä aina ajankohtaista. Kiitos. Ja nyt mä toivon keskustelua siitä aiheesta. Kiitos. Johan Vesa Soini, sanotaan sitten kaikkia ne nimiä, kun kysymyksiä pyydetään saada. Kyllä täytyy sanoa, että Kant oli aikamoinen idealisti. Siis hän tietenkin, eli 1700-luvulta ei se mikään rauhan vuosina ollut sekään. Siellä oli suurvaltojen Ranskan ja Englannin välisiä sotia ja sitten oli elämänsä päättyi keskellä Napoleonin sotia. Että kyllähän niin luotuuna aikana, mutta jos lähtee katsomaan sitä, että ikuista rauhaa ja niin kyllä mä pidän aika idealistisena, että sitähän on lähetetty rauhaa niin kuin ehkä kahdella menetelmällä. Toinen on se, johon esitelmöitsijä viittasi, että si quis pacem parabellum, eli jos haluat rauhaa, niin varustaudu sotaan. Tämä on vanha
roomalainen sanonta tai periaatetta, ei Rooman valtakuntakaan periaatteessa rauhanvaltakunta todellakaan ollut. Siis Augustuksen aikana oli hetken aikaa rauha, mutta kyllä tasavallan aika oli yhtä menoja melskettä ja sitten se keisarin aika myöskin. Mutta tämähän on sellainen periaate, että hankitaan niin hirvittäviä aseita, että kukaan ei uskalla hyökätä. Tämä on ydinasedoktriinin taustalla tämä. Mutta ei sekään kyllä ole kovin hyvin toiminut. Tosin täytyy sanoa, että jos ensimmäisessä maailmassa käytettiin myrkkykaasua, niin ei käy toisessa. Jos toisessa maailmassa käytettiin ydinaseita, ehkä kolmannessa ei käytä ydinaseita, mutta mä olen melko vakuuttunut, että kolmas maailmasta tulee. Se on yksi tapa yrittää päästä rauhaan, että tehdään sitten niin hirvittävät sodasta, että kukaan ei uskalla näyttää. Ei ole toiminut kovin hyvin. Toinen vaihtoehto on sitten tämä pasifismi. Jos sitä miettii, niin kyllähän täytyy sanoa, että aseista riisunta, niin kyllähän puhutaan että sotilaan tyhjiö täyttyy aina. Jos joku valtio ilman pasifistisen niin asevoimassa, niin aina sanotaan myöskin, että jokaisessa maassa on aina armeija, se on joko oma tai vieras. Että ei se pasifismin tiekään kyllä oikein tee. No sitten jos mennään ihmiskunnan ulkopuolelle, niin kyllähän luonto on kaikkien sotaa kaikkien vastaan. Joka ikinen eliö viruksista leijonaan niin pyrkii reviiriä kasvattamaan maailman paljon, että ei sieltäkään rauhan kovin paljon löydy esimerkkejä. Ja vielä kolmannen esimerkin, puhuttiin taivasta. Ei taivas ole mikään rauhan valtakunta kylläkään. Ottaisiin jouluevankeliumi. Suuri joukko taivaallista sotaväkeä ilmestyi siellä. Ja ärkeäkin Mikka johtaa taivaallisen sotajoukkoja. Että kyllä taivaassakin on sotavoimat, että ilman sotavoimia ei ilmeisesti pärjätä ollenkaan. Kiitos. Joo, kiitos. Hyvä vyörytys. Nyt kuitenkin tässä puhuttiin niin kuin oikeutetusta sodasta. Se oli tämä yksi teema ja rauha oli toinen teema. Eli totta kai voidaan sanoa, että tämä on idealistinen näkemys, mutta mielestäni hän perustelee sitä ihan hyvin. Ja hän myöntää tämän, minkä sinäkin nyt tässä sanoit. Hän myöntää tietenkin tämän ihmisen raadollisuuden selkeästi, että ihminen lähtökohtaisesti on itsekäs ja lähtökohtaisesti on hyvin yksilöllinen. Ajattelee yleensä itseään, mutta nyt kokonaisuuden kannalta, niin kuin kaiken kannalta on huono asia sota. Se on niin kuin kaiken kannalta tuhoisaa. Niin nyt on kuitenkin tärkeää yrittää kehittää jotain sellaisia näkökulmia ja sellaisia välineitä. Niin kuin mun mielestä tuossa hän tuo kuitenkin aika hyvin esille, minkä tyyppisesti sitä voitaisiin niin kuin yrittää niin kuin kehittää yhdessä niin kuin eteenpäin, että saavutettaisiin se ikuinen rauha, vaikka se näyttää hyvin kaukaiselta tavoitteelta. Ja kuten hän itsekin sanoo, että sota ei lakkaa. Hän sanoo, niin kuin on itsensä kanssa niin kuin myöskin tässä tietyllä tavalla ristiriidassa, mutta että niin kuin meillä on tällaisia heikkoja hetkiä, että me emme jaksa uskoa tähän sodan lopullisen loppumisen. Mutta se, että nyt niin kuin, mä pidän vähän niin kuin, anteeksi vaan, huonona asiana sitä, että niin kuin lähtökohtaisesti sanotaan, että se ei ole mahdollista. Se voi olla, että se rauha, ikuinen rauha ei ole mahdollista. Se on niin kuin, totta kai se on optio, mahdollisuus, mutta me emme voi käsittääkseni moraalisti lähteä siitä, että silloin putoaa moraalilta kokonaan pohja pois ja ihmisyydeltä pohja pois, jos me lähdemme sille tielle, että me emme edes halua uskoa siihen millään tasolla. Vaikka se olisi hyvin pienikin se niin kuin halu uskoa siihen, mä puhun jopa halusta uskoa siihen, niin se on jo tosi tärkeää, koska me kuitenkin kaikki haluamme elää rauhassa. Mutta sitten taas toisaalta niin kun on totta, mitä sanoit, eli tällaiset raadolliset tosiasiat, mitkä mainitsit ja historialliset faktat, niin ne pitää vakavasti ottaa huomioon, eikä niitä voi lakasta tuosta vaan niin kun, pois pöydältä. Sitten pasifismi on niin kuin erittäin vaikeasti lähestyttävä aihe näin lyhyesti sanottuna, mutta niin kuin, nyt tässä puhutaan, niin kuin mä puhun, ja tässä puhutaan pasifismista periaatteena. Niin kuin, tarkoitan siis, että
tappaminen on väärin ja sotiminen on väärin, niin kuin se periaate, että soditaan ja tapetaan, on väärin. Se, että sellaista tapahtuu ja niin kuin nämä tavalliset ihmiset sotivat ja tappavat ainakin sodissa, niin se on ihan totta ja se on niin kuin, miten mä sanoisin, se ei ole millään tavalla sen pasifistisen niin kuin periaatteen niin kuin, vastaista, että näin tapahtuu, koska mulla saattaa olla periaate, että mä en koskaan suutu kotona. Ja mulla on varmaan onkin sellainen periaate, monilla muillakin on sellainen periaate, että mä en koskaan huuda esimerkiksi lapsilleni tai vaimolle tai mun ystävilleni. Mun mielestä on hyvä periaate. Kuitenkin mä saatan ja olenkin huutanut heille joskus ja käyttäytynyt niin kuin sillä tavalla huonolla tavalla. Se ei kuitenkaan tee sit käyttäytymisestä siis hyväksyttävää, siis tietyllä tavalla ymmärrettävää, että sellainen on tapahtunut, mutta ei se siitä tee niin kuin sillä tavalla hyväksyttävää, että se olisi niin kuin oikein. Ei se nyt ehkä aina niin kovin väärinkään ole, mutta joka tapauksessa niin parempi olisi, kun ei suutuisi koskaan. Siihen kannattaa kuitenkin yrittää niin kuin tähdätä, vaikka se ei koskaan toteutuisikaan. Ei voi olla, että se joskus sitten toteutuukin. Tai ainakin se sitten vähentää sitä suuttumista tai jotain sellaista, niin kuin ainakin toivotaan. Samalla tavalla tässä, niin kuin, että emme me kiellä sitä, ei kukaan järkevä ihminen kiellä sitä, että sotia on ja voi olla, me emme tiedä tulevaisuudesta, mutta kuin tautologia, että joko sotia on tai ei ole, mutta siis niin kuin, että jo ajatellaan nyt näin niin kuin maallikkomaisesti, niin hyvin todennäköisesti sotia tulee tulevaisuudessakin olemaan, niin ei siitä kuitenkaan voi päätellä sitä, että se on niin kuin hyvä ja toivottava asia millään tavalla, vaan niin kuin se, että me pyrimme koko ajan siihen, että tulee sellaisia tilanteita, joissa me voimme niin kuin viedä eteenpäin sitä ajatusta, että sota ei ole mahdollinen. Eli diplomatia ja kaikenlaista viisautta sitten yhdessä me voimme niin kuin sitten niin kuin käyttää sillä mahdollisella tavalla, mitä nyt ylipäätään voidaan tehdä yhdessä. Ei tähän nyt muuta nyt tule äkkiä mieleen. Olkaa hyvä. Ja voit jatkaa myöskin, jos haluat. Ole hyvä. Kiitos erittäin syväluontoista ja hyvästä ja kannatettavasta vastauksesta. Siis tuli ehkä vähän väärä käsitys, että mä olen jotenkin militaristinen ja jostain päinvastoin. Mä kannatan erinomaisesti, että Kant oli oikea asia. Kant teki tosiaan hyvää työtä, sitä täytyy jatkaa. Ja siitä on kahta kysymystäkään, mutta historian todistus on vaan vähän raadollinen. Se on ihan totta. Ja jos otetaan kuinka monta sotaa toisen maailmansodan jälkeen ollut. Mutta Suomessahan me ollaan kyllä siinä mielessä, me ollaan jokainen yli alle 80-vuotias suomalainen on elänyt rauhan aikaa, joka on poikkeusta meidän ajassa. Ja kyllä tämä voisi sanoa, että tämä on Suomen parasta aikaa jääkauden jälkeen, tämä aika, jota me olemme. Ei se ole kahta kysymystäkään. Mutta jos vielä jatkaa sitä asiaa, kyllä se valitettavasti on, että tosiasia on se, että ihminen ja koko luonto on vähän aggressiivista ja tämmöistä, mutta sitten johtaa vielä laajemman tämä menee aika filosofian kokoista kysymys, niin siis jos mennään vielä luomakuntaa laajemmalla, niin kyllähän tämä maailmankaikkeuden entropian kasvun laki, se, että epäjärjestys lisääntyy koko ajan tässä, sillä ei voi yhtään mitään. Jos sota on äärimmäistä epäjärjestystä, niin silloin me ei paljon paikallisesti voidaan vaikuttaa. Mä yhden keinon tiedän, millä tavalla saataisiin sodat loppumaan ihmiskunnan. Se on genetiikka. Muunnetaan ihmisen geneettisesti sellaiset, että niitä poistuu se vaistotapella, että joko indoktrineerilla tai jollakin geeniteknologialla tai jollakin, kyllä teoriassa mahdollista on. Kyllä mä uskon, että kaikki ihmiset toivoisivat rauhaa, mutta kun sitten taas muut ei halua rauhaa, niin meidänkin täytyy varustautua. Se on niin valitettava näin. Teoriassa on mahdollista myös saavuttaa rauhantila maailmaa ihmisten kesken. Kiitos. Veit sanat suustani, kun mun piti ottaa tämä Suomi tässä esimerkiksi, että minä esimerkiksi olen elänyt koko elämäni rauhan aikaa, siis sellaista rauhan aikaa, mitä nyt tässä tarkoitetaan nyt arkipäivän puheessa, ja sitä se on nyt ollut kyllä monessa mielessä, niin se on mahdollista. Ja siinä on niin kuin ollut niin kuin
viisautta ihmisillä. Varmasti tämä sota oli niin valtavan suuri niin kuin pettymys ja niin valtavan tuhoisa, että sekin opetti. Siinä mielessä sota voi kyllä opettaakin, että ihmiset löysi toisensa ja palaamatta nyt niihin meidän itsenäisyytemme alkuvuosiin, mutta kuitenkin totean sen, niin ollaan päästy niistä todella pitkästi eteenpäin. Olemme jo lähes unohtaneet ne kaikki jutut ja on todella hyvä, tietenkin ne pitää historiallisesti tuoda esiin ja muistaa, mutta että kyllä niin kuin Suomi on niin kuin loistava esimerkki siitä, miten voidaan niin kuin tätä rauhaa viedä eteenpäin ja toivotaan, että Suomi on nyt tässä nykyisessäkin tilanteessa hyvin aktiivinen ja on se tosi mahdollista. Pieni maakin voi vaikuttaa moniin asioihin omalla esimerkillään ja tämä diplomatia on ollut tässä hyvin keskeistä ja se, että on panostettu koulutukseen ja pyritty niin kuin sitä kautta luomaan tämmöistä niin kuin lähtökohtien tasa-arvoa, myöskin muuta tasa-arvoa. Eli tämä demokratia, mihin Kant tässä viittaa, vaikka hän käyttää sitä vähän erilaisessa merkityksessä, koska hän ei kyennyt tuossa vaiheessa ihan ymmärtämään sitä, mitä me nyt ymmärrämme demokratialla, niin sehän on myöskin avain tähän niin kuin rauhaan. Eli niin kuin, vaikka tuossa puhuttiin niin kuin oikeudenmukaisuudesta sodan alussa, sodassa, sodan jälkeen, niin myöskin, vaikka se nyt ei ole ihan sama asia, eikä olekaan tietenkään, mutta tämä demokraattisuus tai sen tyyppinen henki, että kaikki ihmiset on niin yhtä arvokkaita, se liittyy myöskin tämmöisen tasa-arvoiseen vaikuttamiseen, myös ihmisen tasa-arvokäsitykseen, niin se on myöskin erittäin tärkeää, että kyllä käsittääkseni niin kuin niissä maissa, missä demokratia on viety hyvin pitkälle, niin on paljon vähemmän sotia kuin niissä, missä ei ole tätä demokratiaa saatu vietyä niin pitkälle kuin Suomessa, monissa muissa lähivaltioissa, muutamia valtioita lukuun ottamatta. Niin tämä on myöskin niin kuin avain rauhaan, eli oikeudenmukaisuus voi toteutua paremmin demokraattisessa yhteiskunnassa kuin muissa yhteiskunnissa. Tämä on nyt päivänselvä asia, mutta kuitenkin hyvä tuoda se esiin. Eli kyllähän se niin kuin sitä kautta on niin kuin mahdollista pitkällä aikavälillä, kun me luomme näitä tämmöisiä polkuja, niin kuin polutetaan tätä tulevaisuutta niin kuin sillä tavalla, että nämä askeleet, niin kuin voi sanoa, vääjäämättä vievät enemmän niin kuin rauhalliseen niin kuin kanssakäymiseen kuin sotaisan kanssakäymiseen, siis kaikilla tasoilla, ei pelkästään niin kuin että olisi sota ja rauha niin kuin näin kahtena vastapuolina, vaan myöskin niin kuin kaikenlaiset vihamielisyydet, kaikenlaiset tämmöiset kuppikunnat ja kaikenlaiset tämmöiset niin kuin polarisaatiot yhteiskunnassa plus ihmisten välillä pitäisi pyrkiä niin kuin niitä vähentämään, luomaan sellaisia edellytyksiä niin kuin demokraattiselle edistymiselle, rauhalle plus. No, tällaisia ajatuksia. Kiitos. Tämä meni nyt kaksin puheluksi, mutta joo, siis kyllähän se on mahdollista se, että siis tuossa otettiin Suomi esimerkki, mutta on myös toinen esimerkki, Euroopan unioni. Siis sehän on suuri rauhanhanke, mikä on toteutunut. Pari vuosituhatta täällä eurooppalaiset tappeli keskenään ja nimenomaan viime vuosina on ihan hirveästi se eurooppalaiset keskenään tappeli. Mutta ei ole enää sellaisia sotia oikeastaan ollut Ranskan, Englannin, Saksan välillä, mutta että se on niin kyllä ehkä vielä isompi tällainen onnistunut rauhassa kuin Suomi, joka on ehkä poikkeustapaus tietyllä tavalla. Mutta sitten tästä yhteiskuntajärjestelmän rauhallisuus on se, että demokratia on niin kuin rauhallisempi. Ehkä näin on, mutta toisaalta täytyy myöskin todeta se, että parlamentarismin äiti Iso-Britannia, se on ollut aika sotainen kuitenkin vuosisatojen. Ja jos katsotaan tämä kaikkien modernien demokratioiden esikuva, Yhdysvallat, ei sekään mikään rauhankone. Joo, mutta että Iso-Britannia siirtomaa valta vahvasti ja USAn alkuhistoria hyvin surullista kerrottavaa. Eli ne, jotka siellä olivat, niin niitä ei oikeastaan olekaan siellä tai ajettiin niin kuin Intiaan niitä reservaatteihin. Eli nämä on vähän huonoja esimerkkejä, anteeksi vaan. Mutta se rauha, yksi syy, mikä takia tässä voi toivoa, on se, että kyllähän se kaikki eurooppalaiset varmasti tunnustaa sen, että
että toinen maailma oli kamala, tapeltiin pitkään ja nyt on eletty sellaista ihanaa aikaa, joka todistaa, että rauhalla on arvonsa. Suuri osa eurooppalaisista ihmistä ymmärtää sen, että kun me eletään rauhassa, niin meidän elämä on paljon paljon parempaa. Ja se on yksi suuri rauhan takia, että sen takia Euroopassa on niin rauhallisesti niin pitkään. Kiitos. Kiitos. Kyllä tähän viimeiseen puheenvuoroon tai sen loppuosaan vahvasti yhdyn kyllä, että se on niin kuin juuri näin. Ja tuolla on yksi kysymys, käsi nousi. Hyvä. Joo, kiitos paljon. Mä oon Helena Hovila tuolta Tampereelta. Ihan tässä vaan miettii tätä, että kun tässä puhuttiin, että voidaan niin muodostaa liittouma ja se on hyvä, jos ei aiota hyökätä. Mutta sitten jos ajatellaan näitä nykyajan tietoja, että nyt pitää olla uhka ja pelote. Se tuntuu aika jännältä, kun tässä sanottiin, että vakituinen sotaväki synnyttää sotaa. No entä sitten, jos nyt Euroopassa saataisiin joku valtava hieno uhka ja pelote, niin onko se sitten vaara, että se lähtee sotimaan vai pystytäänkö vaan varustautumaan ja tekee hurja pelote ilman, että se johtaa mihinkään sotimiseen? Niin, että viittasitko sä siihen, että kun kansa sanoo, että vakituinen sotaväki on kokonaan lakkautettava, että se on ongelmallista. Joo, se onkin niin kuin pitkän aikavälin tavoite. Eli ei tietenkään sotia voi lopettaa eikä armeijoita tule lopettaa nyt, se on niin kuin käytännöllisestikin aika lailla mahdotonta, vaan niin kuin siihen pitää niin kuin pyrkiä. Ja aseista riisuntahan on ollut aika onnistunut hanke jossain vaiheessa. Muistatte sitä kylmän sodan jälkeen niin kuin tuli tämä vahva aseista riisunta juttu, jossa edistyttiin todella hyvin. Nyt taas valitettavasti aika on mennyt toiseen suuntaan, tendenssit on mennyt toiseen suuntaan, mutta pitkällä aikavälillä pitää kuitenkin pyrkiä kantin mukaan siihen, että armeijat tulee lakkauttaa. Se pitää olla niin kuin sellainen tähtäys, vaikka sitä koskaan saavutettaisikaan, koska se toivoelementti, mä en tiedä kuulinko mä oikein, puhuitko sä toivosta, niin se toivo on myöskin sellainen niin kuin tärkeä asia, että ei toivo ole pelkästään vaan niin kuin sana tai sellainen hokema, että me toivotaan jotakin, vaan jos me toivotaan jotakin tai me halutaan jotakin, niin me aletaan toimimaan sen mukaisesti, joka sitten aikaa myöten vie siihen, että se meidän toivomuksemme, halumme, tavoitteemme toteutuu. Ja tämä kaikki tapahtuu niin kuin yhdessä. Me tarvitsemme kaikki toinen toisiamme. Se pitää saada, niin kuin, se demokratia on sen takia tärkeää, että pitää saada niin kuin kaikki niin kuin ihmiset siihen mukaan tavalla tai toisella. Ja niin kuin, se on niin kuin se, mitä kautta voimme edistyä tässä hitaasti, mutta varmasti. Kiitos. Oli hyvä kysymys tämäkin ja tärkeä kysymys. Onko vielä kysymyksiä tässä? Mennään nyt. Tuo ollut paljon esiin. Tässä on näitä käytännön sovellutuksia. Kantillahan oli tietynlainen idealistinen teoria tässä, kuinka kohennettiin se oli sitten siitä voidaan keskustella. Mutta sovellutuksessa niin voidaanko sinne nyt nähdä mitään selviä yhtymäkohtia, kun Kansainliitto perustettiin ja YK ja sitten nyt on tämä Euroopan rauhanprojekti, mistä oli puhetta, niin että näissä nyt olisi kovin syvällisesti sitten mietitty näitä kysymyksiä ja onko nyt sitten Kantilla merkittäviä seuraajia sitten tässä rauhanhankkeen keskustelussa, onko tullut esiin tällaista? Joo, kyllä varmasti on moniakin. En tunne sitä keskustelua niin hyvin, mutta että tämä Kant on ehkä tässä sellainen enemmän, mä näkisin, inspiraation lähde. Eli ei Kant ole tätä niin kuin loppuun saakka miettinyt. Kuten näistä pointeista huomaattekin ja huomasittekin, niin se on jotakin sellaista ristiriitaa näkyvillä, mutta joka tapauksessa
Se on niin kuin kiinnostava luonnostelu, josta sitten voimme aina keskustella ja niin kuin tuoda esiin erilaisia näkökulmia. Ja tämä aihe on todella tärkeä pitää agendalla. Siis se on niin kuin myöskin sellainen, ainakin mulle tärkeä asia, että mä toivon sitä, että mä oon ymmärtänyt sen oikein, että Kant on sitä mieltä, että niin kuin hän sanoi itse, että hän on tyytyväinen siitä, että hän on nähnyt sen Ranskan vallankumouksen ajan, tavallaan sen on mahdollista muuttaa maailmaa sillä tavalla. Sitten hän on tyytyväinen ja pitää tärkeänä sitä, että hän on kirjoittanut tästä ja on puhunut tästä. Eli näistä asioista on niin kuin tosi tärkeää puhua niin kuin sopivalla tavalla erilaisissa konteksteissa, että ei saa jäädä niin kuin, vaan niin kuin odottamaan, että mitä niin kuin tapahtuu tai mitä mieltä muut ovat, vaan niin kuin yrittää muodostaa myöskin omia kantoja. Ne saa olla ja ovatkin vaillinaisia kantoja ja voivat olla keskenään niin kuin nämä omat näkemykset vähän ristiriitaisiakin. Sitten toiset korjaa sitä näkemystä ja tässä taas korostuu tämä, että yhdessä me voimme löytää sen tien sinne ikuiseen rauhaan sitten, kun se aika koittaa. Toivon mukaan se koittaa pian, mutta toivotaan, että nyt koittaa ainakin tämä väliaikainen rauha, joka on tässä nyt toivon mukaan se, mikä on lähiaikoina toivon mukaan toteutuu. Sitä me nyt tietenkin toivomme ilman muuta kaikki yhdessä. Toivomme, että se on niin kuin lähellä ja jo huomenna. Joo, kyllä. Mulla tuli mieleen, mä olen joskus lukenut niin tämmöistä Kiinan sodankäyntifilosofiaa, joka on aika vanhaa. Ja siellä voi mieleen semmoinen, että tämä niin kenraali tai hän kirjoitti sillä lailla, että tämä rauhantekeminen se on niin kuin viisautta. Siis se, että kun soditaan jotakin vastaan, niin sitten huolehditaan siitä, että sitä sotaa tai sitä ei sitten enää tule kohtelemalla sitä hävinnyttä osapuolta sillä lailla, että niin auttamalla ja näin päin pois. Ja sillä tavalla pyrkiä ehkäisemään se uusi sota. Joo, tämä on niin kuin erittäin tärkeä pointti. Eli tämä on ehkä kaikkein tärkein kohta Kantilla, mikä tuli ehkä tuossa aika nopeasti esille, mutta tämä kiinalainen ajattelutapa, että jos nyt soditaan, niin mitä sen jälkeen tapahtuu, niin se on äärimmäisen tärkeää ja keskeistä. Jos ajatellaan vielä joku suurvalta, jos se sotii ja sitten NS hävitty tai hävinnyt osapuoli niin kun jää siihen tilanteeseen, että niin miten tämä niin kun voittajavaltio kohtelee sitä hävinnyttä osapuolta, jos hän alkaakin toimimaan niin, että hän alkaa valtavasti panostamaan positiivisia juttuja sinne ja niiden niin kuin ihmisten hyväksi, samalla tietenkin omaksi hyväkseen, niin tämä voisi olla ja käännekohta. Ja kyllä luulisi ihmisillä olevan näin paljon viisautta, koska se olisi niin kuin kaikkien kannalta hyvä asia. Mutta se ei ehkä sitten onnistu sillä tavalla, että joku yksittäinen ihminen toimii näin. Kyllähän sekin on totta kai arkielämässä ja elämässä tärkeää, mutta se, että joku suurvalta, sielläkin on fiksuja kavereita totta kai, niin ne joku niin kuin oivaltaisi tämän, ja varmasti oivaltaakin, mutta mikä sitten ihmisessä on, että onko se radikaali pahuus tai perussynti tai niin kuin perisynti tai mitä nimitys sitten käytetään, onko se sitten se esteenä, että ei niin kuin, ehkä sitten ei uskota siihen, että se on niin kuin mahdollista. Eli tässä tulee tämä uskomisen ja toivomisen elementti ihan keskeisesti esille, koska järkihän nyt sanoo sen ihan selkeästi, että jos näin toimitaan systemaattisesti, niin kyllähän nämä muiden kansojen johtajat ja ihmiset huomaa sen,
että tämä valtio toimii tällä tavalla, niin totta kai joku saattaa olla skeptinen ja ajatella, että no mennään siihen väliin sitten sohimaan, mutta onko välttämättä näin? Onko välttämättä näin, että ihmiset menisivät siihen sitten väliin muut valtiot sohimaan ja tuhoamaan sen hyvän kehityksen? No sitä on niin vähän tapahtunut maailmassa, eli meillä ei ole kauheasti siitä dokumentteja. Eli totta kai se voi olla aika riski toimintaa toimia näin. Voi olla, että siitä syntyy sitten pahempaa vielä, mutta että pitääkö meidän aina ajatella näin, että siitä syntyy pahempaa, voihan siitä syntyä parempaa. Ja tietenkin se pitää tehdä erittäin viisaasti, se pitää jotenkin niin kuin varmistaa, pitää olla vähintään se B-suunnitelma ja C-suunnitelmakin, että mitä jos muut valtiot reagoisivat siihen ja reagoivat näin, niin miten sitten toimitaan, jos ne reagoi näin, miten sitten toimitaan ja niin edelleen. Eli siihen kyllä kannattaisi panostaa ja laittaa viisaat ja vähemmänkin viisaat päät yhteen sitä sitten pohtimaan. Ja tämä on niin kuin mun mielestäni, totta kai tämänkin jälkeen voidaan esittää kysymyksiä ja totta kai on tärkeää esittää kysymyksiä. Tämä on niin kuin ihan mielettömän tärkeä pointti, mikä toit esille ja mikä mun mielestäni tuli tässä kantillakin kyllä. Ehkä ei sitten, mä en osannut esittää sitä niin selkeästi, mutta hyvä, jos se tuli tämän tyyppiseen niin kuin ajatuksen sulla. Niin kuin, kiitos paljon. Joo, kiitos. Kysymyksiä vaan, totta kai. Täytyy kohta lopettaa. Mutta. Pikkuhiljaa tänne ruvetaan lopettelemaan. Kyllä se tosiaan se kielellä pyörii tämä rauhan hieronta ja tässä tuli esiin, että se toinenkin puoli oli sieltä kantilla koko ajan mukana. Siinä oli 3 vaihetta, niin kuin sotaan ryhtyminen, oikeutetusti sitten oikeudenmukaisuus ja sivistyneisyyys sodan aikana ja sitten tämän sodan jälkeen. Niin se on melkein sama asia, niin tietysti tämä rauhan sopiminen on tämä sodan jälkeisyys, mutta siitä on ollut hirveän vähän kuitenkin todellista taitoa. Roomalaiset korosti myöskin tätä, paitsi tätä siinä vähäisessä rauhan puheessaan, siis paitsi tätä, että pitää varustautua sotaan, mutta ei sitä niin kuin hankitaan sillä tavalla oikein hankkimalla sitä sotaa. Sitten oli tämä, että voitetut pitää armahtaa, oli tässä Augustuksen ajan Vergiliuksen rauhanaatteessa oli tämä, ja sitten, että uhka pitää suunnastaa sellaisiin, jotka ovat niin kuin röyhkeällä tavalla hankkivat sotaan. Mutta sitten näitä on tulkittu sillä lailla muun muassa, että täällä ensimmäisen maailmansodan rauhansopimusta, kun tehtiin siellä saksalaisessa, tai siellä junavaunussa Ranskassa, niin siellä oli saksalainen prinssi, joka lausui sitten Vergiliusta lainaten latinaksi Didon kirouksen, ja eihän ne liittoutuneet sitä paljon ymmärtänyt, mutta se tulkittiin sitten, että se oli tavallaan sitten jo toisen maailmansodan alkusanat, koska kaikki tajusivat, että se rauha oli epäoikeudenmukainen. Mutta niin toisen maailmansodan loppu oli kauhistuttava näiden ydinpommien kanssa muun muassa ja monella muulla tavalla, niin amerikkalaiset oli kai sen verran oppinut, että ne kuitenkin japanilaisten kanssa pääsi jonkinlaiseen vuoropuheluun sitten sodan jälkeen. Se on ehkä hyväkin esimerkki siitä, kuinka pitäisi menetellä. Mutta tällä hetkellä näyttää todella pahalta nyt sitten, kun uutisia kuunnellaan, niin mitä siellä Ukrainassa sitten Ukrainan kohdalla sovitaan. Voisitko vielä sanoa jotain lopuksi? No mä haluaisin korostaa tätä toivon elementtiä, eli koska se ei ole mitenkään ristiriitaista eikä loogisesti siis mahdotonta, että on rauha kaikkien kansojen välillä, niin kyllä siihen niin kuin voi uskoa. Kuitenkin se usko ei pelkästään riitä, vaan pitää toimia niin kuin kaikkien mahdollisuuksiensa mukaisesti sillä tavoin, että puheillaan ja toiminnallaan edistää sitä rauhaa. Ja sitten tietenkin voi niin kuin
aktiivisena kansalaisena ottaa yhteyttä päättäjiin ja yritän järjestää heidän kanssaan tapaamisia, plus sitten kirjoittaa mielipiteitä, plus sitten käydä keskusteluja, järjestää keskustelupiirejä tämän tyyppistä aiheesta tai tästä aiheesta, teemasta. Tässä nyt tuli muutamia asioita mieleen, että ei tätä aihetta ei ole syytä millään tavalla niin kuin ylikorostaa, mutta ei myöskään niin kuin lakaista maton alle, vaikka tämä on äärimmäisen vaikea kysymys käsiteltäväksi ja siitä on hyvin vaikea saada mitään semmoista yhteislausumaa, mutta kuitenkin siihenkin tulee pyrkiä, siihen niin sanottuun laihaankin yhteiseen lausumaan tulee pyrkiä. Se ei ole mikään niin kuin vain laiha yhteislausuma, vaan se on valtava edistysaskel kohti ikuista rauhaa. No, kiitos. Minä tunnen, että voin tällä hetkellä tuntea, että tämäkin tilaisuus oli varmaan paikallaan järjestää ja taputetaan sitten. Kiitos. Kiitos.